Morjesta kaikille, se on MTP Nokia täällä ja toistaiseksi, koska me tullaan Serkun kanssa vaihtamaan tää kanavan nimi ja mä nyt pelaan Fortnitea. Ja pistäkää nyt heti aluksi tässä kanavatilaukseen ja tykäkkää videosta. Ja pistäkää kommenttiin, että jos te haluatte, että mä vedän semmoitteen live, missä mä vedän 1v1 katsojia vastaan. Jos se olisi teidän mielestä hyvä. Mulle käy. Ja sitten pistäkää mikä päivä olisi live. Tää ei oo kovin pitkä video. Mä vedän ehkä yhden matsin reloadia sitten. Koska mä oon vähän kipeä, niin mä vittin pitkää vetää. Yhden semmoitteen normi reload matsi ja sitten vähän. Sitten mä ehkä lopettelen. Tää ei oo pitkä. Nonni. Mennääs vetään reloadia. Pitää käydä nopea vessassa. Wait. Nonni, nyt. Mä tulin just sopivasti vessasta. Mä ländään aina yleensä. Oho, nyt taas lakaa. Miten mun FPS? Mitä hittolaista? Katso just sopivasti vessasta. Mä ländään aina yleensä. Oho, nyt taas lakaa. Miten mun FPS? Mitä hittolaista? Kattokaa mun FPS. Tuo. Kattoko mitä pirskattiin? Se on noin huono. Pelaa vielä kaiken lisäksi tietokoneella. Mitä hittolaista? Mut joo tosiaan, jos 1v1 haluatte, niin meikäläinenhän tulee teitä vastaan 1v1 mielelläni. Mä teen ehkä tänään vielä toisen videon, missä mä vedän Serkun kanssa Fortnitea. Mä en tiedä, saaks mä niitä molempia näitä videoita tänään ulos. Ehkä en. Kaksi vetää paljon, tää vetää. Toi vaan pois ja... Koska tää hittaa enemmän äijiin, niin mä valittiin tän. Okei, mä otan tohon. Ei hittolainen, kuka missä?
Okei, mä otan tuon mieluummin, toivotaan aika paljon. Tää pulsu kuolee just. Okei, ehkä mä enemmänkin kuolen täällä. Niin tässä oli tää pulsu. Mitä? Tää oli vähän parempi kaveri. Tää oli ehkä aito. Vaikka tää ei olekaan ranked, niin tää oli aito kuitenkin. Huomaan sen aika mukavasti. Jos mä oikeesti nyt kuolen, niin kyllä mä ehkä toisen pelin vielä vedän, koska taas muuten liian lyhyt, koska kuolen saakeli heti. Vähän raksaa. Okei, nyt vaan puskee. Ei saatana. En mä jaksa. Tää on ainakin haulikko, paletaan hinta. Joo, otetaan vaan haulikko. Ei viitti ampua. Tarviin aseita. Hittolainen. Miten tää on näin täynnä äijä? Kaikki pelaa vaan reloadia. Ja niin, mun piti sanoa, että sori, jos ette kuule pelin ääniä, koska mulla ei kuulu ikinä pelin äänet. Kato, ensimmäinen tappo. Jee! Mukavaa. Saan edes yhden tapon. Yksi tappo ja kuolen. Oi hittolainen. Oi hittolainen. I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Mä oon sitten koko dead. Mitä hemmettiä. Tuo olisi subli tuo päin, mut en kyllä viitti. Vaan mennä nopeasti alas täältä. Hei, mä otan ton. Nyt sinä! Mulla tää hittaa. Crack. Tuo jotain raksaa tuohon nopeasti. Täällä oli jossain äijä. Tuossa mäkin on äijä. Where are you go?
Sä et ainakaan hiilaa täällä yhtään. Dim pam pam rim pam pam rim pam pam parara rim pam pam pim pam pam. Mä kuolen ihan varmaan. Jos mä nyt selviin, niin mitä hittoa? Mä oon niinku kirjaimellisesti, jos mun osuu kerrankin, niin mä oon dead. Jos mä oon tällaiset aseet, niin en halua olla dead. No en mä viitti ampua tota. Ei hittolainen kun rajoitukset, niin pitää loppua niinku aikakin kesken. Perskele. Joo, mä toista matsia vedä kyllä enää. Eli niinku nyt sit kun kuolen, niin sit kuolen. Who is that? Miksi toi ammuu? Miksi toi ammuu? Voisiko tää niinku ampua? Mitä helvettiä? Joo, mitä hemmettiä. Ei toi ammu saakeli. Joo, mut tää video oli tässä. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätä videosta. Ja pistäkää tosiaan kommenttiin, jos haluatte, että mä vedän sen liven, missä 1v1 katsojia vastaan. Se oli more yes.